suoraan, mitä mulla täällä on lukenut. Eli hei vaan kaikille ja tervetuloa tähän tilaisuuteen minunkin puolestani. Olen Miia-mestari Kotkasta ja kuulun Meisse ry:hyn. Eli valtakunnalliseen kehitysvammaisten omaan yhdistykseen. Monikaan ei varmasti ole tullut tai tule ajatelleeksi esteettömyyttä henkisestä näkökulmasta. Henkinen, samoin kuin fyysinen esteettömyys, on pahimmillaan sitä, että yhteiskunta ja kanssaihmiset sulkevat sinut ulkopuolelle. Minulla itselläni on esimerkiksi kokemusta työpaikasta, jossa minua ei hyväksytty. Minua katsottiin alaspäin heti ensimmäisestä työpäivästä lähtien. En ollut missään vaiheessa samanvertainen muiden kanssa, mutta pahinta käytös minua kohtaan oli sillä henkilöllä, jonka olisi pitänyt ohjata minua ja perehdyttää minua työtehtäviini. Työpaikkakiusaaminen johti lopulta siihen, että työtehtäväni ensin pikkuhiljaa vähenivät ja lopulta tehtävää työtä ei enää ollut. Minä koin tilanteen niin, että minut suljettiin tällä kyseisellä työpaikalla muun työyhteisön ulkopuolelle. Kaikki tämä vain siksi, että minulla on lievä kehitysvamma. Kestin kiusaamista, alentamista ynnä muuta sellaista noin 2 vuotta, kunnes sain vihdoin tarpeekseni. Nyt minulla on asiat hienosti. Minulla on uusi työpaikka hoivakodissa dementiaosastolla. Olen siellä 4 vuotta. Viihdyn mainiosti ja työkaverit ovat aivan ihania. He ovat sanoneet, etteivät pois laske, enkä kyllä ole minnekään menossakaan. Muutenkin asiani ovat hyvin. Asun itsenäisesti keskustan tuntumassa kauniissa vuokrakodissa. Leivon, laitan ruokaa, pesen pyykit, siivoan, käyn kaupassa. Mutta mitä tulee liikkumiseen kodin ulkopuolella, ei nyt aivan kodin ympäristössä, mutta jos vaikka haluaisin lähteä Kotkan naapurikaupunkeihin, Haminaan tai Kouvolaan, tulee ongelmia. Minulla on todella paha hahmotusvika. Tarvitsisin aina vieraille paikkakunnille tai vain muuten vieraaseen paikkaan lähtiessäni avustajan mukaan. Olemme hakeneet minulle kertaalleen henkilökohtaista vapaa-ajan avustajaa. Mutta päätös oli kielteinen, koska olen niin hyvätasoinen. Henkilökohtaista vapaa-ajan avustajaa haettaessa olen törmännyt kielteiseen ja ennakkoluuloiseen asenteeseen, lähinnä kotikaupunkini tukiverkostojen taholta. Ikään kuin yritettäisiin kaikin tavoin estää minua olemasta osana yhteiskuntaa ja osallistumasta tapahtumiin. Ei ymmärretä, että ilman avustajaa minun on mahdoton liikkua muualla kuin jo tutuksi tulleissa paikoissa. Niissäkin reittien täytyy olla aina samat. Muuten en enää tiedä, mistä päin tulin, mihin täytyy mennä, ynnä muuta sellaista. Asenne tuntuu kaupunkini vammaispalveluiden työntekijöiden, hakemusten käsittelijöiden ja jopa muutamien ystävieni ja tuttavieni keskuudessa olevan. Jolle itse pääse, olen menemättä. Loppukaneettini siis kuuluu. Yhtä lailla henkinen kuin fyysinenkin esteettömyys voi pahimmillaan johtaa siihen, että pakon sanelemina eristäydymme 4 seinän tai vain tutun ympäristön sisälle. Piirit ovat hyvin pienet, jos ja kun
yhteiskunta meidät näin jättää ulkopuolelle ja eristää. Kiitos.